No niin, tervehdys Riista YouTube-kanavan seuraa. Tänä päivänä meillä on käsittelyssä Steiner Ranger 4 ja vähän asiaa superzoomeista ja perinteisistä. Eli mulla on tässä nyt kiväärin päällä oman kiväärin, niin sanotusti nykyisen kettukiväärin ja peurakiväärin päällä Steiner Ranger 4 3-12 x 5/6. Ja meillä oli vastikään nyt tehtynä tässä Riistalehteen uusi testi näistä edullisemman pään kyttäystähtäimistä. Ja siinä mentiin niin ketun kyttäyspyynti edellä, mutta myös sitten kun se oli hintarajoitettu, niin katsottiin vähän niitä yleisiä käyttöominaisuuksia. Ja siellä paljastui ihan mielenkiintoisia asioita näistä tähtäimistä, joista ihan pienessä roolissa ei ollut tähtäinten zoom-kerroin. Eli zoom-kerroinhan on se kerroin, millä välillä tähtäimen suurennus toimii. Esimerkiksi tämmöisessä 3-12, niin se on 4. Eli 4 × 3 on 12. Ja sitten nykyään 5 ja varsinkin 6 on tullut niin suositummaksi. Ja 6-zoomilla varustettujen tähtäinten hinnat on tullut alaspäin. Ja tietenkin mukaan on tullut sitä kautta eri laatuluokkia. Näissä huomattiin sitten semmoinen asia tässä testatessa, että käytännössä nämä 4 jyrää pimeässä, nämä 6. Ja se on aika karua faktaa sitten, kun aletaan katsoa tuloksia, kun niitä pimeässä plärätään ja laitetaan järjestykseen, että kuinka suvereenisti nämä 4-kertaisella zoomilla olevat pärjää niihin 6 verrattuna pimeässä. Eli vaikka perinteisesti näitä 6-zoomeja on markkinoitu semmoisena, että niillä voi tehdä sitten ihan kaiken, johtuen siitä, että niiden suurennuskertoimet menee sitten varsinkin siellä yläpäässä paljon pitemmälle, niin sitten käytännössä, varsinkin nyt huomattiin tämä asia, kun laatuluokissa tullaan alaspäin, hintaluokissa tullaan alaspäin, niin optinen taso näissä ei enää riitä siihen, että ne olisi myös pimeässä niin hyviä sitten, kun ne voisi olla, tai ne ovat sitten kalliimmissa hintaluokissa. Eli varsinkin tässä testissä meille tuli tämmöinen asia eteen. Ja jos sitten lähdetään miettimään sen optisen laadun lisäksi muita ominaisuuksia, mitä näissä on ja mitä näissä ei ole, niin näissä 4-kertaisissa zoomeissa, joissa suurennus on max 12, ei yleensä ole parallaksisäätöä. Ja parallaksisäätö on yksi sellainen kohta, joka periaatteessa heikentää tähtäimen pimeä suorituskykyä. Siellä on liikkuvia osia. Kun taas sitten näissä on kiinteät ja ne on jonnekin 100 metriin parallaksivapaita, niin näissä semmoista ominaisuutta ei ole. Mutta tärkeämpi tuolla pimeässä touhutessa on sitten se, että minkälainen tämä tähtäimen suurennussäädön yläpää on. Ja se on näissä semmoinen, että käytännössä pimeässä, kun sinä et näe tätä kytätessä, niin se on Eli käytännössä pimeässä, kun tätä tähtäintä ei näe, niin joutuu tunnustelemaan sen, että missä kohtaa on suurennus. Eli tässä säätökiekossa on hyvä olla sitä varten evää. Ja sanotaan, että semmoinen perusasetus tähtäimessä semmoiseen tähystykseen on silloin, kun tuo evä on ylhäällä. Se on silloin siinä 6 ja 7 välillä yleensä tuo suurennus. Siinä on silloin laaja näkökenttä ja sen löytää sen kohteen maastosta helpoksi. Ja sitten kun ampuu, niin sitä voi vääntää tänne isommalle. No, näissä 4-kertaisissa zoomeissa lumimaan aikana niin käytännössä kestää vääntää täysille suurennukset ilman, että näkökenttä menee liian kapeaksi ja sitten, että se kuva menee liian tummaksi. Ja tämä on näiden vahvuus sitten pimeässä ja varsinkin kyttäyksessä, kun tulee stressitilanne, kun ensin ollaan täysin tämmöisessä puoliunessa ja sitten siinä herätään siihen riistatilanteeseen, kun se kohde tulee sinne.
niin yleensä kierroksia tulee silloin sen verran digitaaliin, että liikkeet ja säätämistä alkaa olla aika kulmikkaita. Ja superzoomeissa on se ongelma, että niitä tulee käännettyä herkästi liian suurelle, jolloin se kuva menee hyvin suppeaksi, ja sitten se, että se kuva menee tummaksi. Ja ei ole ollenkaan epätavallista, että tällöin käy sillä lailla, että se kohde häipyy kuvasta, jolloin joudutaan taas tulemaan takaisin, ja se on semmoista pumppaamista ja hakemista. Näillä perinteisemmillä tähtäimillä tätä ei käy niin herkästi. Eli se on rauhallisempi, siinä tapahtuu vähemmän asioita tuossa suurennussäädön loppuvaiheessa, ja se on sen takia hallittavampi ja metsästyksellisempi ennen kaikkea. Just niin kuin olen henkilökohtaisesti verrannut, minulla on ollut käytössä nyt tämä Ranger 4 ja Ranger 6, niin henkilökohtaisesti valittisin tämän 4 kyttäyskäyttöön. Just sen takia, että tämä on yksinkertaisempi, helpompi käyttää. Tässä on parempi valonläpäisy pienemmillä suurennuksilla. Eli käytännössä tällä pystyy ampumaan tarkasti pienemmällä suurennuksella, kun taas 6 sitä joutuu kääntämään isommalla. Eli se käyttökelpoisuus, mihin se 6 on se, että sitä käytetään muuallekin kuin kyttäyskäyttöön. Mutta jos halutaan tämmöinen kyttäyskäyttöön niin sanotusti vasittu tähtäin, niin nelinkertaisella zoomilla tämä Ranger 4 on henkilökohtaisen näkemykseni mukaan parempi. Jaha, siellä on kameran takaa tulossa kysymys. Puhut siitä yksinkertaisuudesta. Joo. Tuo on mielestäni hyvin sanottu, että kun yhtäkkiä huomaat, että mikä tuolla liikkuu, se kettu menee, Joo. Niin kyllä se alkaa just niin kuin kauhean niin kuin tekee liian isoja liikkeitä. Kyllä, nimenomaan. Ja se nimenomaan, että siitä tulee kulmikasta siitä käytöksestä silloin. Joka väittää, että näin ei tapahdu, niin ei ole välttämättä sitten kokemusta tai sitten ei uskalla sanoa, että näin käy, että tulee semmoista niin kuin adrenaliinia siinä tilanteessa. Mutta se on vaan faktajuttu, että silloin kun pimeässä touhua näin, niin se menee. Plus sitten, että se on tässä helppo sanoa näin, kun tämä näkyy tämä tähtäin, että miten nämä on nämä. Mutta esimerkiksi pimeässä, jos joudut pelkästään vaikka katsomalla arvioimaan suurennuksen, niin ei sitä tule mitään. Se on paljon parempi, että se on tuossa tuo evää tuossa, että se on tunnustelemalla, kun sinä et näe sitä. Samaten semmoinen yksinkertaisuuteen liittyvä juttu, kun tulee se stressitilanne ja siellä laitat valopisteeseen, otat siitä kierroksia pois tai lisäät niitä, niin käykin sillä lailla, että siellä otat parallaksi-kiekosta kiinni ja väännät sitä. Ja kun ei mitään tapahdu, niin se vaan väännät. Ja sitten se on jossakin äärettömällä tai 20 metrissä. Siltä vielä tuo parallaksi monille. Joo, ette ole kaikille ihan tuttu. Joo, siis parallaksi säätöhän on semmoinen, millä otetaan kiikarin taittovirhe pois etäisyyden mukaan. Eli silloin tämä tähtäävän silmän sijainti, että jos on vähän vinossa, ylhäällä, alhaalla, sivussa, niin se ei vaikuta siihen, että miten ristikko näkyy kohteessa, vaan ristikko pysyy silloin tasan oikeassa paikassa. Silloin kun parallaksi on väärin ja se heilutat silmää täällä, niin se liikkuu siellä taulussa se ristikko. Eli käytännössä näissä metsästystähtäimissä, niin sanotaan keskipitkille matkoille, niin parallaksisäätöä ei tarvita. Se tulee parallaksisäätö silloin kyseeseen, kun on linnustuksesta kysymys, missä tarvitaan todella tarkka laukaus. Ja sitten keskipitkillä matkoilla, no se on vähän semmoinen, että molemmat vaikuttaa, kohteen koko ja etäisyys. Mutta mitä pienempi kohe ja mitä kauempana, niin sen tärkeämpi parallaksisäätö on, ettei tule tähtäysvirhettä. Tälleen tuoreena ketunkyttäjänä, niin sitähän hakee niin aika paljon sitä, niin kuin, jos sulla on niin kettu kiikarissa, niin täällä putken päässähän on aika paljon päällä liikettä. No on joo, mutta ei se vaikuta näillä, niin kuin sanotaan normaaleilla 50 metristä 200 metriä. Ei silloin käytännössä merkitystä. No mites nuo hallintalaitteet muuten? Pakkanen, me tiedetään, että aika moni jäykistyy, jopa jumii kokonaan. Niin, meillä nyt tuossa testissä kävi sillä lailla, että oli 3 semmoisia, johon se ei käytännössä vaikuttanut ollenkaan. Sitten oli niitä, jotka jäykistyy,
johon tämäkin kuuluu, mutta ne ei jäädy. Ja sitten on niitä, jotka jäätyy kapulaksi. Eli näitä kaikkia kolmea oli. Ja niin se jäykistyminenkään ei haittaa, jos on semmoinen, että sitä ei Nyt on 5 astetta pakkasta, onko se jäykkä? On tämä jäykempi, mutta tässä oli semmoinen, me tehtiin nyt 2 osassa. Ensimmäinen oli -24 astetta puoli vuorokautta. Ja siinä todettiin, että ne jäätyy. No sitten katsottiin, että tehdään vähän suopeampi. Ulkona oli silloin -8 ja ne oli siellä puoli vuorokautta. Ja niin sitten testasin, niin kun se oli tasainen keli, niin ihan samat tulokset. Se jäätyi jo siinä -8, jos oli jäätyäkseen, ja se jäykistyi, jos oli jäykistyäkseen. Ja niin ei ollut, ne oli sillä lailla molemmat pakkaslukemat, nämä oli linjassa keskenään. Sitten siinä on semmoisia mystisiä juttuja, että 2 samaa merkkiä eri tähtiä. Toinen jäykistyy, toinen ei ollenkaan. Kyllä. Mistä se jo? Ne on tehty todennäköisesti eri tehtaassa. Tai sitten mikä niillä on ihan jäätyy tuolla? Voiteluaineet. Eli siinä voi olla esimerkiksi, että se on vesipohjainen voiteluaine, ja se on umpijäässä sitten, kun on pakkasen puolella. Ei se tarvitse sen kummempi asia olla. En tiedä, mitkä ne on ne aineet, mitä niissä käytetään. Toisissa käytetään toisenlaista, ja ne on sitten viskositeetti muuttuu sitten. Tästähän me saatiin alussa aika paljon palautetta, kun me alettiin pakastelemaan noita. Joo. No sitten todettiin, että no viekää pakastimme itsekin siellä tehtaalla, te näette, että jäätyykö ne. Kyllä joo, siis valmistajat oli aivan kauhuissa, että mitä herra ei miestä sitä teette noilla vehkeillä tuommoisissa pakkasissa. Mutta kun se on vaan fakta, että varsinkin latvalinnustus nyt, niin tuntuu, että siellä on välillä 20-30 astetta pakkasta, kun pojat hiihtää tuolla, niin ne on vehkeet jäässä. Niin, jos lupa on ostettu, niin niinä päivinä mennään. Kyllä, ja silloin mennään. Joo. Se on aivan sama, mitä siellä, minkälainen keli siellä on. No sanopa nyt vielä tuosta, meillä edellinen hämärätesti näillä tonnin putkilla lainausmerkeissä oli 19. Alkuvuodesta 19, eli 6 vuotta sitten, 2018-2019 vaihteessa. Joo, ja jotenkin kun ajattelee tälleen niin maallikkona, että no markkinoilla mitä ihmeellistä on tullut. Onko? Se on muuttunut ihan täysin. Meillä oli 1 sama tähtäin. Täysin sama? Täysin sama. Ja kaikki muut oli eri. Ja nimenomaan nyt semmoinen aiempi testi, niin ne oli kaikki 3-12 kertaa 5 ja nyt mikä tehtiin, niin niitä oli vain 3 enää, ja loput, oliko niitä 8, niin oli 5 ja 6 zoomeja. Mikä, jos sä nyt ynnäät vähän isommalla kaarella, mikä se muutos on ollut? No se on se, että nykyään suositaan tämmöisiä laajemman käyttöalueen tähtäimiä, ja niitä myydään semmoisina tähtäiminä, jolla voi tehdä niin sanotusti kaiken. Mutta kun kaikkeahan ei voi aina tehdä kuitenkaan sillä lailla, että kompromissit maksaa. Ne maksaa aina ominaisuuksissa yleensä. No, mekin monesti puhutaan, että Suomessahan otetaan aina se linnustusvaraus. Joo, se on aina se. Linnustus on tosi tärkeä kaluston valinnassa, mutta sitten kun aletaan kysymään, että paljonko niillä ammutaan niillä linnustusvaraan vehkeillä niitä lintuja, niin monesti tulee se, että puhutaan, että kuinka monen vuoden välein ammutaan. Eli monesti se linnustus on siellä niin semmoinen, sanotaan nyt, se ei ole edes toisarvoinen käyttötarkoitus sitten käytännössä. Se on haave. Se on haave. Se on semmoinen niin kuin, se on se ajatus siitä, että on niitä erämaita, jossa mennään viikkotolokulla yhdellä vehkeellä ja ammutaan aina se soppalintu sitten illalla, kun ei ole muuta saatu. Niin se on vähän semmoinen eräkirjallisuuden luoma semmoinen illuusio tästä. Jaa, kaikki hommasta. Kunnia sille, mutta se on hankala yhtälö tähän tähtäin. On se jo, ja se on muutenkin, se ohjaa ihan liikaa minun mielestä valintoa, että ei sitten hommata niitä vehkeitä, mitkä on siihen käyttötarkoituksen parhaita. Mutta aletaan ampumaan. Aletaan ampumaan. Tämä nyt on kohdallaan. Tämä käy niin kuin tauti. Ja mikä kaliberi? 243. Se on sun lemppari. Ei se ole lemppari. On se sun lemppari. Ei se ole. 6-millinen Creedmoor olisi nyt semmoinen, niin eikö toi ole mikä pitäisi saada. Ei mitään. Kiitoksia. Palataan asiaan. Morjens.